koska se minun mielestä oli nimenomaan sinun auto, jota sinä hinnaksin, eikä minun. Kenen auto silloin hajosi? Kyllä se oli parasta. No niin, sinä mistä pitää. Tervehdys. Tervehdys. Haluatko, että V6-sesi kehrää kuin kissa? Haiseeko palaneen kärry? Tuppaako pakoputkestasi savua? Onko auton moottorisi nähnyt parempiakin aikoja? Ei se mitään. Motonetista löytyy ratkaisu. Öljyt, suodattimet, pakkasnesteet, jarrunesteet, öljyt, suodattimet. Sanoinko mä öljyt jo kahteen? Sä sanoit öljyt kahteen kertaan. No, bensaahan täältä Motonetista ei vielä saa. Sen saa huoltoasemat. Tiesitkö, Kimmo, että moottoriöljyn tehtävänä on voidella moottorin sisäisiä kuluvia osia ja estää moottoria lämpenemästä? No kaikkihan tuo nyt tietää. No tiesitkö, Kimmo, mikä on viskositeetti? Ties. Mitä tarkoittaa viskositeetti? En minä tiedä. Viskositeetti tarkoittaa öljyn juoksevuutta eri lämpötiloissa. Huonolla öljyllä voi moottori kulua liikaa ja jopa laueta. Muistakaa pitää huolta moottorista. Motonet, autoilevan ihmisen tavaratalo. Se on järkikauppa.